No niin, moro. On tässä viimeisissä metsäkoulussa käyty kaatoasioita läpi, kaadon apuvälineitä. Ja vielä yksi asia, jonka haluaisin käydä läpi, jota näkee paljon noissa YouTube-videoissa jopa opetettavan, on tuo kaatosahauksen tekeminen pistämällä. Eli teen tähän jo kaatokolon. Eli kaatosuunta olisi tuolla. Otin korvat pois. Se pistäminen tarkoittaa sitä, että lähdetään vetävällä terällä liikkeelle. Tuosta sivusta mennään laipalla sisään. Ja sahataan pitopuu oikein paksuseksi. Ja sen jälkeen edetään tuonne rungon takaosaan kohti. Kun ei ole paksu puu, niin laippa menee meillä läpi. Katsotaan, miltä se näyttäisi käytännössä. Eli nyt meillä on pitopuu sahattu noin 2 senttiä paksuksi. Ja laippa tulee meiltä tuolta läpi. Eli puu on poikki. Ja nyt sitä käytännössä pitää pystyssä vaan täällä takana. Pikkunen kaistalle. Ja mihin tämän tyyppinen kaatosahaus on tarkoitettu? Se on tarkoitettu semmoiseen tilanteeseen, että meillä puussa on kaatosuuntaan nähen voimakas jännitys tuolla latvassa. Tai puussa on lahoa, pakkashalakeemaa, haaraa tai jotain muuta sen tyyppistä seikkaa, että meidän tarvitsisi pelätä, että tämä puu halakee pituussuunnassa. Eli jos semmoisessa tilanteessa lähdettäisiin tekemään täältä takapäin kaatosahausta, niin se jännitys tai vika rapsauttaisi tästä puolet tästä puusta pituussuunnassa. Ja siinä on tietysti semmoinen vaara, että se sälö tulee sinne sahaajan naamaan. Eli tällä pistotekniikalla haetaan sitä, että se pito säilyy loppuun asti. Ja tuo viimeinen sahaus voidaan sitten tehdä pienen matkan päästä. Tai sillä tavalla, että ei ole pelekkoa siitä rapsahtamisesta. Eikä sitä pelekkoa tietysti ole, kun se on täällä takareunalla se pitävä puu. Eli mikähän ei tietysti estä tekemästä tämän tyyppistä sahausta normitilanteissakaan. Mutta itse näen, että siitä ei ole merkittävää hyötyä. Mutta siitä on kaksi haittatekijää. Jos siihen ei ole tottunut, niin kun mennään laipan käreillä tuonne puun sisään, meillä on aina olemassa takapotkuriski. Ja toinen asia on tietysti, että kyllähän se rassaa laipan kärkeä, varsin niin jos on tuo kärkipyörällinen laipa. Eli ihan semmoinen vinkki tai kuriositeettitieto, että mihin tämmöinen tekniikka on lähtökohtaisesti tarkoitettu. Tai jos joku tietää, mikä muu etu siitä mahdollisesti on, niin palautetta otetaan vastaan. Mutta tässä nyt meidän asiat, mitä on haluttu tästä kaatamisesta sanoa, ja jatketaan seuraavassa metsäkoulussa jollakin muulla aiheella. Ei muuta kuin tsemppiä töihin. Moro!